Se oli itse asiassa, mä olin ihan aloittelija silloin, en tiennyt lajista yhtään mitään, mutta päätimme, että aloitetaan tämä lajin tutustuminen. Mennään katsoa ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailut. Ne pidettiin Espanjassa, Barcelonan lähellä ja siellä oli sitten ennen niitä kilpailuja, niin oli järjestetty tällainen turnaus kaikille yleisölle ja katsojille. Ja siellä oli joku 250 joukkuetta paikalla, suurin piirtein duppelikilpailu, ja me tultiin sinne pelipaikalle ja ihmeteltiin, että voiko täällä oikeasti joku pelata. Niin se oli tämmöinen pelto, kovaksi tasaantunut pelto, ja sieltä oli edellisenä iltana vesakot ajettu nurin. Et siellä oli niinku, väitän, että ei tämä nyt voi olla totta. Mutta siellä me ruvettiin pelaamaan, ja sitten me edettiin siellä aika pitkälle, ja yhtäkkiä sitten soi pilli. Ja me ihmeteltiin, mitä nyt tapahtuu, että mikä nyt on tilanteessa. Me osattu Espanjaa, eikä meistä osannut. Ja sitten no vihdoin ne löysi sitten semmoisen englannin kieltä taitavan niin kuin tuomarin, ja tuomari tuli sitten selostaa, että nyt mennään tässä, kävellään tässä ja mennään tänne sivuun. Ja lähdettiin kävelemään sinne sivuun ja se kertoi, että joo, tämä kierros pelataan loppuun ja huomenna jatketaan tästä. Okei, ajateltiin, että selvä. Tämä on sitten systeemi. Käännyttiin tuomarin kanssa sinne pelikentälle, niin tämä vastajoukkueen kaikki kannustajat oli kantanut semmosia niinku 2-30 senttisiä kiviä, niin se koko pelikentän täyttää. Mä mietin, mikä tää nyt on, ja tuomari vaan ilmoittaa, että fini, tää on nyt lopetettu tää peli. Ja sitten kun me tultiin aamulla niin pelipaikalle, tilanne oli silloin 9:09, niin me tultiin aamulla pelipaikalle, niin se järjestäjät ilmoitti, että meidät on diskattu. Itse asiassa nyt on samaan aikaan ollut käynnissä justiin maailman suurinkin petankoe-tapahtuman niin kuin finaalit ja loppuottelut, joka on La Marseillaise nimeltään oleva kilpailutapahtuma, ja pidetään Etelä-Ranskassa, Marseilleissa. Lähellä siis tätä syntypaikkaa, mistä tämä laji on syntynyt. Laji on syntynyt La Quiototin kylässä vuonna 1907. Kiipeily on kauhean vaikea vaan harrastaa. Et siinä käy helposti sillä lailla, että siitä tulee elämäntapa. Mistä mä tykkään on se, että pääsee matkustaa tosi paljon. Tai ainakin on mahdollisuus saa hyvän tekosyyn kiipeilystä lähteä matkustamaan ja tekemään mukavia asioita. Ja me lähdettiin mun kaverin kanssa ensimmäiselle Euroopan reissulle. Ja siitä on jo useampi vuosi takaperin. Ja me ajateltiin, että me kierretään kuukausi tuolla Euroopassa, ja mun pikkuveljellä oli sellainen Opel, sellainen Kadett, tosi teinimalli, hyvä kuin karvanopat. Karvanopat me otettiin pois siitä, siinä taisi jopa olla sellaiset. Ei ilmastointia. Sitten me lähdettiin kesäkuun alussa ja meitä oli kolme nuorta naista. Kaikki kaverit, kun me suunniteltiin, että me lähdetään kiertää sillä autolla pitkin Eurooppaa kiipeilemään, niin kaikki kaverit oli, että ei, että ette tuolla autolla mitenkään pysty kiertämään Eurooppaa, että ei tosta tule yhtään mitään. No, sitten me vaan lähdettiin ja olihan se aika seikkailullista touhua. Me kierrettiin sillä, että me ajettiin ensin Ruotsi, sitten Saksa, sitten pysähdyttiin Ranskassa useammassa paikkaa. Yövyttiin muun muassa, yhdet meidän tutut järjesti niin, että se oli jossain Etelä-Ranskassa, Marseille lähellä, niin me yövyttiin yhden katolisen papin kämpässä. Se pappi oli lähtenyt jonnekin kesäloman viettoon ja sitten me nauraskeltiin, kun me otettiin aurinkoa siellä sen partsilla, että joo, mitenkä se pappi tuumaisi tästä, että me ollaan täällä ottamassa bikineis aurinkoa. Etelä-Taimaassa on aivan paratiisi kiipeilypaikka. Siellä on sellaista kalliokiipeilyä, siellä on kalkkikiveä, joka lähtee hiekkarannalta. Parhaimmat paikat on niin, että sä varmistat kiipeilykaveria siinä biitsillä ja sitten siinä osa porukkaa ottaa aurinkoa ja kattelee, kun toiset kiipee. Ja sitten siellä on siellä rantabaareja, jossa voi juoda kokista tai vaikka olutta välillä. Tai kiipeilypäivän päätteeksi voi istua siinä, kun aurinko laskee ja katsella auringonlaskun merelle.